Henkilöstön missioworkshopi epäonnistui. Lopputulema oli vain hygieniatekijöitä, sellaisia sanoja, joita kaikilla kilpailijoillakin on ja pitää olla bisneksessä. Miksi toimitusjohtaja oli tosi tyytyväinen? Koska ymmärsi, että tapamme organisoitua johtaa pienten sisäisten asioiden nyhjäämiseen, itsensä työllistämiseen. Asiakas jää aivan liian pienelle painoarvolle. Herra toimitusjohtaja piti perustavanlaatuisen keskustelun hallituksen puheenjohtajan kanssa. Päätyivät siihen, että nyt vihelletään peli poikki. Tehdään uusi asiakaslähtöinen organisaatio. Jakannutaan kolmeen asiakasyksikköön, kullekin kova kasvutavoite ja täysin läpinäkyvyys numeroissa. Tämä oli tulos, kun lähdettiin etsiä asiakaslähtöistä toiminnan merkitystä, purposea. Se paljasti, että kilpailukyvyssä ei ollut keihään kärkeä. On tällaisesta oivalluksesta kyllä valtavan innostunut. Pieni 2 tunnin online workshoppi ja se oli siinä. Aivan fantsua.